Good morning everybody, it's Friday morning. Sehän on perjantai aamu ja kello on 8. Perjantai aamu ja kello on siinä 8 nurkilla ja tuota. Nätti on ilma tuossa. Ilma onko morsia. Kohtapuolelle lähtee tuossa aamulenkille ja näin pois päin. Kyllä sitä on tullut yli 2000 kilometriä luisteltua jo tänä kesänä ja että hyvin on. Ensi kesänä pitää ostaa jo uudet renkaat, että nyt alkaa olla aika lopussa. Aika lopussa nuo minun renkaat, että ensi kesä, tai saattapa olla, että minä ensi kesänä jopa ostan uudet luistimet jo. Ja nyt kun tullut tuo Mersu, niin se on sitten 11 aato. 11 aato, mikä mulla on ollut, että on niitä on tullut kootettua vaikka minkä näköistä ollut härpäkettä alla. Ensimmäinen aato on ollut Opel Kadetti. Sitten ollut Toyota Corolla, Opel Astra, Eco Club. Sitten oli Saappi, Peugeot 206, CT40 Volvo. Pemareita mulla on ollut 316, 318, 320 ja 325. Eikö siinä ollut 10 nyt? Ja nyt tullut sitten 124 Mersu. Eniten on vikoja noista aatosta, mitä mulla on ollut, niin tuossa siinä ensimmäisessä aatossa Kadeetissa. Vittu, siihen vaihdettiin moottorikki ja kaikki. Vittu, mikä paska. Minä seison sen aaton kanssa kuule useamman kerran jossain tien varressa. Mutta sittenpä vähiten, missä on ollut vikoja, niin oli Opel Astra Eco Klubi, että vaikka on Opelikki, niin aina mä katastuksen. Se meni katastuksen läpi kertaheitolla ja se oli vuosimallinen 98 vielä. Mutta siihen ei tarvinnut kyllä kuule juuri mitään tehdä. Hyvä aato oli. Ja samoin Pemaareissa ei niissäkään juuri mitään ollut kuin jotta kulutusosia. Tassu. Tuossahan mulla on tuo kilivikki tuommoinen aatto. Tämähän joku lähetti fanipostina tämän. Tämmösen äijäkilin. Mulla on näitä kortsujakki 2 pakettia tullut fanipostina, niin pottuhan on aina vetänyt paljalla, että kortongit, niin kortsut, niin 0-5. Paljalla veto 5-5. Pystyy korsun kanssa tuntikaapalla näin. Ei niinku minkäänlaista tuntoa siinä hommassa. Jos sitä joku taati tullut, niin kannattaa muistaa, että kaikki on hoidettavissa paitsi hivi. Ja hiviä nyt ei ole niin paljon liikenteessä, niin eikä ole vaan paljalla mulla. Mitä kannata välittää, että pikkutaavista, että mihin löytyy rohtoja kuulla. Sehän minun piti sanoa, niin minä tilasin semmoista nettikaupasta tuohon sitten siihen tulevaan aatto, niin soittimen tilasin, Pioneerin soittimen, ja ne sitten laittoi viestiä siitä mulle, että ei ole sitä mallia ennen, että käypkö, että laitetaan sama hinta, niin se arvaa malli. Se on pikkusen 2-30 kalliimpi, niin ne sama hinta sitten sanoi, että voiko ne laittaa semmoisen, niin minä laitoin sitten viestiä niille, että kyllä voitte, ja sitten laitoin siihen vielä, että kun ottaa noin reiluja, niin minä kerron sitten, että mulla on niinku kanava teillä YouTubessa ja suht paljon on seuraajia ja näin, niin että minä voin sitten mainita niihin liikkeet, että kun niillä on noin hyvää palvelu, niin sitten tulikin takaisin, tuli viesti, niin sinä luki, että joo, että tänä aamuna just katsottiin sinun videot, että ne on minun tilloja sillä liikkeessä, ja sitten sinä luki, että nyt rupesi jännittämään vähän, että kun sulle lähetetään soitetta, että rupesi jännittämään, että minkälainen arvostelu, että tullut, niin
Minähän sitten sanoin, että ei siinä tarvi kyllä jännittää. Mulla on aina pioneerisoittimia ollut ja ne on ollut aina tyytyväinen, että se olisi eri asia, jos olisi preekosta kyse, niin silloin saattaa vähän jännittääkin, jos mulla preekon lähettää, mutta eiköhän sillä pioneerisoittimella mennä. No toisessa yönä taas olla puoli yhden aikaa tuli jotkut mopopojat tarroja kyselemme, niin minä sanoin niille kyllä suoraan tuossa pihassa silloin, että panu kepa vittuun tätä nyt, että tähän aikaan ei kyllä löydy tieltä mitään. Eikä muutenkaan tarvi, minähän olen sen monta kertaa sanonut, niin ei tänne ilmoittamatta tarvii tulla. Vaikka näkyy minut tuossa pihassa, niin tänne ei ilmoittamatta tarvii tänne pihaan tulla, että minähän suotan olla täällä pihassa ja minähän suotan tuossa pihassa olla ja tuohuta omia juttuja, niin en minä siihen halua, että joku tuntematon tullua lässyttämään. Aina jos on tulossa, niin pitää ilmoittaa etukäteen, että en minä halua mitään, että se ilmoittamatta tullaan tuohon ja sanotaan terve, mitä kuuluu. Ja näin poispäin. Varsinkin on se huomattavasti nyt vähentynyt, koska aina jos siihen on joku tullut, olipa yö tai päivä, niin minä olen sanonut ikkunasta, että painu vittu. Niin kyllä se on vähän ruvennut raahottumaan, kun se on se vastaanotto semmoinen kylmä ollut. Enkä minä sitä pahalla tiedä, mutta kun ei siinä voi muutakaan ennetä, jos siihen ruvetaan änkätymmän perkele tuohon pihan niin jatkuvaa ilmoittamatta, niin ei sitä tulisi mitään. Että se on pakko ollut niin kuin se rajavette johon. Niin. Mutta nämä nyt ei periaatteessa ole sillä pahoin, että no nuoret niin ne on vaan niin innokkaita ja näin, mutta sitten mikä on ollut puolitoista viikkoa sitten, olisiko sitä joku puolitoista kaksi viikkoa sitten, niin minä heräsin sinne 4 aikaa yöllä. Siihen, kun Bruno haakku vituusti. Ja minähän tiesin heti, että nyt on joku on tuossa pihassa. Ja minä tulin just tästä tulioikkunasta, niin tulin kahtomaan. Niin siinä on porukka. Minä löin kameran saman tien pieleen. Minä kerkesin suohan ne katoa Aaton rekisterinumero. Ja sitten se porukka jää naahalle, kuka tuossa seisovat. Ja Minä menin sitten tuohon pihalle ja niin tuolta on tuosta roskalaatikosta ollut, mikä on roskakatos tuosta, niin siitä on tavaroita kannettu minun oven eteen. Ja no, sittenpä se rupesi purkkaan tuomaan seuraavana päivänä, niin naapurikki oli sitten niin ottanut valokuvia niistä. Kun nyt kun naapurithan tietää tämän tilanteen, ne tietää, että minä teen videota, ja ne tietää myös, että tähän pihaan saattaa tulla epämääräistä porukkata. Niin sillä on saman tien silmäpareja tuolla ikkunassa. Ja minä sitten sitä naahoa tutkin ja niitä henkilöitä. Ja vähän kyselin tuolta muitakin, että onko tuttuja. Niin aika häkkiä minä sitten Facebookin kautta löysin tuota yhden henkilön ainakin, kuka on ollut siinä. Ja minä sille latoin sitten viestiä, että mitäs vittua nyt touhunut tässä pihassa. Niin ensimmäinen on kiistopiele. Ei, myö on siellä oltu. Minusta tämän vittu kuka sinä oli, että perkele, jos ne ottaa naahalla, niin ketäs mä sitten? Otanko nämä ottaa teidän vitun klooneja? Ei oo. Minä sanon, että se on semmonen homma, että kun siitä on ensinnäkin nuopurit nähnyt, että työ kannattaa rojua tuosta roskakatoksesta minun oven, että niin se nyt on vaan kylmä fakta. Ja no sitten on seuraava selitys, että en se ollut minä. Tämä on yllänyt. En se ollut minä, kun se oli se toinen. Tämä on aina. Niin se on jännä, että se on aina tämä selitys se, että en se ollut minä, kun se oli se toinen. Perkele. Niin. Ja tästä voisi vaikka nyt esimerkin ottaa, niin eikö ihmiset nyt älyä tämmöistä yksinkertaisia asioita, että jos työ vittu aatollaan menee, että yhdessä tuumi. Ja työ tiedätte vaikka jonkun rikoksen, vaikka joku sitä teidän aatosta, niin ampuu jonkun tuonne kavulla. Ja työ ottaa yhdessä tuumin lähettä ja kukka ei puhu mitään kellekään, niin työ ottaa kaikki syyllisiä. Työ lähettää kaikki istumaan siitä. Se on ihan sama, kuka se ampuu. Mutta jos työ lähettää yhdessä tuumin sinne ottaa liikenteeseen, niin työ ottaa kaikki syyllisiä. Mikäli tästä joku ei mene ja ilmoita poliisille, niin työ ottaa kaikki syyllisiä. Ja sitten mikä minun tärkein pointti on tässä, niin nämä, jotka perseilöö eniten, ne on vittu täysikäisiä. Siitäkin porukasta on ainakin 2 täysikäisiä, ne tullut autolla tuohon. Ja näin, niin ne on täysikäisiä. Niin vittu,
Minä olen miettinyt sitä monesti, että minä olin jo 15-vuotiaana, niin nuolin kuule rehtorin tytön pillua. Minun kieli kuule ui rehtorin tytön pillun häpyhulta välissä, niin nykyaikana niin täys ikäisetti, niin mitä myö tehdään? No mennäänpä pottukoran pihka ja kannettaa vaikka roskia sitä roskakatoksesta sinne oven eteen. Ei sinä voi kuin ihmetellä vua. Ja sitten mennään kotiin ja vittu luetaan kuponkiuutisia ja runkatta ja ruvetaan nukkumaan. Niin minä olen miettinyt, että pitäisikö se vaan ihan raavasti ruveta, kun mullahan on nyt nämäkin naahalla. Siellä näkyy aatorekkari ja siellä näkyy nuomuja, niin pitäisikö niitä vaan ihan kylmästi ruveta julkisesti tunkemaan? Kun ne kertaa sitä huomiota haluaa, niin annetaan huomiota. Ne ruvetaan vetämään julkisesti vaan näitä, sitä mukka, kun niitä tähän tullaan. Ja sitten, ja mitä minä korostan vielä, niin mitkä ei tapahdu salassa, kyllä, tässä pihassa. Joo, se on lauantai huomu ja laitettiin tuosta kahvit porisimmaa. Herran oli muuten tuolla marjametässä, niin karhun perkele tuli vastaan. Uroskarhu tuli vastaan ja sehän lähti hyökkäykseen. No eihän minun ajattanut sitten siinä, kun se paljalla käsillä tappoi sinne mehtä se karhu ja minähän kuristin sen sinne ja tein sitten sen karhun turkista, niin karhuntalia liivit itselle ja semmoset lyhyet karhuntalia bokserit. Kynsistä, sitten karhun kynsistä koristelin siellä sitten semmoset niittivyötteille. Ne vielä minä menin aina lavatansseihin ja minä lavatansseissa kuule tanssin sinne. Karhuntalia liivit päällä ja bokserit jalassa ja jynsäsin kannikkaan paikallisia eskimonaisia. Siitä lähti hänen minua karhujokeis kuhtuun. Mutta se on karhujokei. Tappo perkele paljalle käsillä karhu. Siitti saatana kokonaan sen eskimon kuntoon. Kuunu eläpä syö niitä voikukkia. No, ei syö voikukkia nyt. No, eläpä syö. Ei se tuo Bruno Venno oikein usko mitään, mitä ne sanoo.